ihan märkä puhuu viesti. Seuraavaksi meillä on vuorossa palkintojen jako näistä lajeista 11-22. Kilpailut jatkuvat aikataulun mukaisesti kello 14.25. Siellä on vuorossa kolmanneksi tuli Saana Luukkanen penkkiä aika 5.03.78. Toinen Henna Hölkkä Oulun Luinti 4.5.14. Ja voittaja sinne viime kolmen Tiimaseura 4.5.3.02. Paljon onnea palkituille. Laji numero 12, 400 metriä vapaampia miehet. Kolmas Anne Rukkola, Oulu Luinti. Aika 4.5.6.5. Toinen Aleksi Kaste, Haukiputaan Heikko, 4.3.2.70. Ja voittaja Atte Moilanen, Oulu Luinti, 4.3.1.2.8. Paljon onnea palkituille. Laji 13, 200 metriä, 100 metriä naiset. Kolmas, Anna-Maria Sveinen, Oulun Kone, 2, 4, 6, 12. Toinen, Anni Katajamäki, Haukiputaan Heikko, 2, 4, 5, 20. Ja voittaja, Laura Lahtinen, Oulun Kone, 2, 3, 2, 82. Onnea palkituille. Laji 14, 200 metriä sekuntia miehet. Kolmas, Vassa Kurkkinen, Oulu Luinti, 2, 25, 6, 9. Toinen, Piitus Taskila, Oulu Luinti, 2, 24, 72. Ja voittaja, Atte Hoilanen, Oulu Luinti, 2, 22, 15. Paljon onnea. Laji numero 15, 50 metriä perusmyyttiä naiset.
11-vuotiaan ja nuoremmat, kolmanneksi tuli Liina Torvikoski Kemin urheiluseurasta 38-83, toinen Laura Rajavaara Oulu Lyyni 37-76 ja voittaja Viivi Sämätti Oulu Lyynistä 37-33. Paljon onnea tytöille. Paljon onnea palkituille. Laji numero 16, 50 metriä perusuntia Mirine, 12 vuotta nuorena, kolmanneksi tuli Nikolai Ken, Oulun Lohe, 42-53. Toinen Konsta Rantasuo Oulun Lohe, 36-60. Ja voittaja Selvitti Tseena Oulun Lohe, 35-11. Paljon onnea pojille. Paljon onnea palkituille. Laji 17, 100 metriä rintaoikea naiset, 15 vuotta ja nuoremmat, kolmas Sole Tiiväinen, Semika Kuokatti, 1-2-3-8-5. Toinen Pauliina Lohilahti, Oulun Lohe, 1-2-3-7-9. Ja voittaja Laura Lahtinen, Oulun Lohinti, 1-17-2-8. Kiitos.
ja rentoutuja miehet, 16 vuotta nuorena, 3. Miinus Kuitunen, Oulu Nurikki, 1.15.78. 2. Antto Lukkola, Oulu Nurikki, 1.15.66. Ja voittaja Atte Moilanen, Oulu Nurikki, 1.15.32. Paljon onnea pojille.
13-16-vuotiaana 3. Tiivis Taskila Oulun Kulti 1-3-1-3-8. 2. Jene Keskiamme Oulun Kulti 1-3-1-1. Ja voittaja Roma Tekeli Kettinen Tyrinkö 57-59. Ja voittaja Janne Lankko, Oulu 8,